No niin, se olisi Muveks tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Hunteria on pyydetty, niin nyt sitä saa vatsansa täyteen puuroa. Ja meillä on mukana alluksia. Tosiaan... Hei! Hei! New England Mountainsia voitaisiin mennä pelaamaan. Mä nyt laitan tänne varmuuden vuoksi vähän lisää tilaa, jos tulee muita. Okei, DLC-lokki. Ei mennäkään pelaamaan sitä, mulla ei olekaan sitä auki. Suomen mappi onkin hyvä, koska... Mä ajattelin, että hitto, että onko mulla nykyään näitä uusia... DLC:tä, että joku mulle jotenkin lahjoittanut tai joku tällä hetkellä joku ilmaisaika, että kaikki pääsee käyttämään tai jotain, mutta ei näköjään. Okei, ei mennä New England Mountainsia, olen pahoillani. Ja minulla on kissa tässä sylissä. No niin, Tyynijärve, tänne voi join, että mä voin koittaa sua invata. Mä joinna jo. Okei, no niin, mä joinna vaan. Mikäs mun inventory? Se tuppi on. Mulla on aseena Zapra 308 Moonlight, 223 Ambusheri Charsa, ja kun ne on Charsa, ei Zapra, ja Virant 22 LR Expressia, eli suuresta pieneen saan kaikkea ammuttua kivääreillä, nimenomaan kivääreillä. Siinä mun jallukoira vai tuliko se tänne kanssa? Siinä mun jallukoira. Täällä on tosiaan vissiin jotain. Se on jallu. Se on minun jallu. Se on sinun jallu. Päästäisikö me näkemään täältä noin jostain ne DLC:t? Mistäs ne pääsis nopeiten näkemään? Mitäs kaikkia DLC:tä tänne on edes tullut? Hunt Club Beta. Luulisin, että niillä olisi tässä niin kuin jotenkin ne nopeasti silleen pääsis ostamaan. Ainahan ne pitäisi olla sillain. No niin, nyt tää menee ainakin johonkin controller settingseihin. Mitä hittoa? Onks mulla nyt jotenkin yhdistettynä tästä tää kapula vai? Mullahan on tässä siis tämä... Kapulakin ei se muuten vaan. Siis PlayStation 5 kapula. Hei. Mä haluaisin niinku mennä... Ei, tää ei toimi yhtään kunnolla, tää mun Steamin, unohdetaan se. Ja mennään ihan vaan live äänille. Täällä on jotain... Okei, Kanada 6 siellä. Onko se liian kaukana jo? Mikä meillä oli etäisyys sinne? Voihan nyt ainakin vähän koittaa. Osuin yhteen. Kuolee. Ehkä. Kuolee, tippuu. Ei tuu kyllä quick. Tuo tippuu ihan just. Njääunchu. Käydän hakea vähän kaukana se ehkä on, mutta pääsi jo vähän kauan. Mutta jos 3-2-2 ampuu, siis niin 3 kappaletta 2-2 paukkuja, niin se on aika halpaa, että sillä tiputtaa yhden tuommoinen Kanada-kuusen tolle randomilla. Niin se oli ihan vörtti niin kuin yrittää. Mä voisin sanoa, niin kuin, että no muutenkaan jos ei ole rahaongelma, niin voi paukuttaa vähän enemmänkin. Jos ei ole haittaa, että säikyttää eläimiä tuolla, kun on tuollaisella reservellä, niin... paljon haittaa. Allu on... Kuinka kaukana sä oot? Mä oon kaukana. Niin sä oot kaukana. Täällä on vaihteeldiiri. Siellä. Ui juma, pukki. 160 metriä. Kylläpä nyt lykästää. Aivan niinku tää peli tietäis, että mä kuvaan. Ei perhana, on paska. Mä oon kooleri niihin. Eiks tää toimii niille? Joo. Tää vähän kutsuu. Mun pitäis päästä ton rinteen päälle tai sitten tonne. Tonne pitäis melkein päästä. Helmikki on sellainen metsästäjäkissa, vaikka ei oo tainnut vielä oikein metsästää muuta kuin kärpäsiä, niin... Helmi, anna vinkkejä. Mutta Alluhan on meitä estänyt oikeastikin paljon. Nyyyy. Jumatsukka. Ai. On mäkin jotain haittalintuja. Äläs nyt, hei Helmi. No nyt sä oot ainakin videolla. Se tykkää tosi kovasti mun parrasta. Ja... No niin, siihen pistät maata. No niin, siinä. Siinä kivasti. Mulla on tosiaan... 223. Pitäisikö mun tämmönen ottaa kanssa? 223 on aivan jeppis ja pullis. Mulla on kans 223. Se on niinku ihan hyvä, kun sillä saa kuitenkin... Mikä luokkia nämä nyt pystykää ampumaan, mutta niin kuin... Se on ihan jees. Joka näihin kaikkiin kiväriin, mulla on kaikissa sama... Sama tuota toi... Tähtäin.
kolme kappaletta samaa tähtäintä. Sekin pitäisi olla mun mielestä melkein sillä lailla, että se niin kuin lennosta vaihda yhtä tähtäintä toiseen aseeseen. Vielä tuommoinen nopea vaihto. Yleensä nyt ei varmaan ole edes kahta asetta enempää mukana. Ehkä varmaan se yksi on ehkä kuitenkin se yleisin, mutta veikkaan, että kaksikin on jollain mukana, mutta ei kolmea. Mutta tämä nyt on peli ja näin, mutta pitäisi se nyt olla tässä pelissä, että pitää ostaa sitten, että saa muissa seissä käyttää niin sitä kiikaria, niin tai että jos niin kuin meinaa, että vaikka kaksi niitä on mukana. Nice. Missähän näppäimessä mulla oli toi, mikähän näppäin toi on? En tiedä, otetaan täältä, että ton menun, jos ei tiedä, niin okei, onpas täällä nyt. Täällä on jotain lintuja ihan tosi paljon. No, Suomessa ollaan, niin sinä etä lentää tässä. Mulla on ainakin täällä jossain se yksi hanhi, minkä mä oon muunalaha. Sitten tässä on jossain lähellä näköjään karhuki. Ja sitten valkohäntäpeura, ja mä oon tässä mennyt se karhukarkkos. Mulla ei ole muuten skente-eliminaattoria päällä. Noobimoka. Onko tämä kaksi kolmosen tuohon toiseksi. Sekin on yllättävän järepys. 2, 4, 3. Ui! Mitä hittoa se karhu tulee lähelle? Tämä on pakko ampua. Okei. Okay. No me ollaan kyykys. Uskaltaa vaan tulla. Se on tommonen naaras. Mä ostan tämän 2, 2, 3. Se kaatuu pian. Joo, se on hyvä. No se karhu kaatu, mutta valkohäntäpeurat nyt kyllä kaikkos ihan varmasti. Minnekään ne, se on tota huono homma. Saiskohan ne tulee takas, olisiko viitosessa se kooleri? Ei kun kutosessa. Nyt mennään hakemaan se karhu, etsiä se Kanadan hanhi. Tässä vähän välillä koittaa koolla tässä, ne valkohäntäpeurat tulee takas. Mutta tolleen oikeastaan kun kyykys menee, niin kyllä noita eläimiä saa vähän tolleen niinku tuurilla ja väkisinkin. Ei vaan pidä kauheasti meteliä. Että joskus on kyllä semmoista tuuria näin aikaa, että ei niitä eläimiä vaan löydy. Ja sitten ehkä kannattaa, jos tarpeeksi kauan on näin ja tuntuu, että ei täällä nyt tule mitään, niin suosittelen ehkä vaihtamaan paikkaa. Että kartastahan pystyy fast travelaamaan sitten, jos on näitä auki näitä huusseja, niin taloja, niin semmoiseen voi sitten mennä. Minkähän päin ne valkohäntäpeurat edes meni? Jännä, kun se karhu tuli vaan rohkeasti kattelemaan, että mikä meininki. Se ei ollut toki vissiin kahden kummonen karhu, mutta 2308 patia mä siihen päästin, kun toinen keuhko ja toinen en tiedä. Mä yritin, niin kuin, että se olisi mennyt keuhko läpi sydämeen, kun se oli vähän takaviistosta, mutta ei se tainnut. Okei, kummatkin osui sitten vasempaan keuhkoon, mutta nehän nyt on hyviä. Joo, ei se sydänhän olisi ollut paljon alempana. Mutta se oli niin lähellä ja se oli 7-5 kohdistettu, että se voi olla, että mä ammuun nyt tähtäisin paljon alemman, mutta minkäs toi toinen? Oi, se meni melkein liian eteen. Se oli lähellä. Että olisi ollut paskaa. Mutta siitä saatiin vähän niin kuin vissiin kuitenkin niin täydet pisteet kuin sitä pystyi saada. Consecutive harvest bonusta nyt ei ole, mutta kun mä tein ensimmäinen otettu elukka, mutta kunhan niitä tullut päkkiin niitä. Mua alkoi häntä piuroi. Vähän keltainen tää mun webkame, kun pihalta tulee niin tuosta kellertävää valoa, mä pystyisin sen kyllä korjaamaan tuolta, mutta sitten tää ei oo enää leikkaamaton video, mennään leikkaamattomana. Teoriassa tässä voi mennä vaikka tunni, jos siltä tuntuu. Me ollaan pian 10 minuuttia menty, mitä hittoa. Mä nyt kerin. Niin, mä oon 2 elukkaa. Seikkailuun. Jep, seikkailuun. Niin sä oot niinku ihan 4,5 kilsan päässä, että sä oot niinku oikeesti aika kaukana. Joo, mä oon täällä aika kaukana, juu. Map tosiaan, niin mä oon niinku tässä aika keskellä mappeja, niin sä oot siellä ihan
pohjoisessa. Kaakkokoillinen luode, lounasluode, luolteessa, onko se luode? Mutta joo, tuo pohjoisvasen. No Suomen ilman sun, niin ne mä luulisin. Mä yritän niinku noin väli-ilmaisun, että pitää tolleen mennä järjestykseen. Sitten sekin voi olla vähän väärä järjestys, niin mä en ole ihan varma tosta suomenkielisestä väli-ilmaisusta. Kun englanniksi ne on niin helppo, kun on niinku pohjoinen on north, sitten south etelä, east itä ja länsi west. Ja sitten länsi pohjoinen niinku tavallaansa on sitten se on niinku north west on se väli-ilmaisuunta. Se on niin paljon helppo, kun sä vaan niinku yhdistät ne kaksi. Juu. Pohjois-länsi. Toisaalta suomeksi kuulostaa ai niin, mulla ei ole nyt haulikkoa ollenkaan mukana. No ei se mitään. Tässä tuota koiraa, voisiko se... Siinä oli pehmeällä B-llä. Track. Täällä jossain on nyt se kaadettu hanhiki. Ei se löydä sitä. Ihan kaukana se on. Kartasta voisi löytää. Mä nyt täällä seison vielä. Morokoira. Löytäisinkö mä kartan avulla sitä jotenkin? Se on kun se on niinku kuollut tässä kohtaa. Mähän niinku tulin tuolta. Missähän se voisi olla? Hirvi! Hirvi, ai ei. Ette. No. Joskus on ihan hyvä myös ottaa juoksuaskelia, niinku että saa eläimet säikähtämään, jos siinä lähellä on eikä näy mitään. Pupuja jossain tässä aika lähellä olisi ollut, mutta ei pupuja. Noin nyt on jotain kai rusakoota. Missähän se voisi olla se? Tulossa päin tuo hirvi. Ujuma. Hirvivaara. Te ei ole kyllä... Tässä oli ne valkohäntäpeurat. Oli. Ota jos kauaksi tämä eluka. Oi allu. Oi vallu. Tässä oli nämä. Mutta mun mielestä se ei mennyt näin niin kuin tänne... Länteen? Ties saako niitä valkohäntäpeuroja enää tänne. Mä vielä tässä käveleskelen. Mä yritän nyt tehdä kahta asiaa liikaa yhtä aikaa. Perhana olisi pitänyt... Ne on aina näin, kun niinku kaataa jonkun ja vielä aika pieni elukka, niin se häviää tänne mettään, kun ammut siinä välillä jonkun karhu, joka tulee vastaan. Sitten, että hetkinen, niin mihin se... Ehkä sen voisi sillä lailla löytää, kun nyt menee ensin takaisin sinne, missä sen ampu. Se voisi olla yksi. Ja sitten katsoo sen suunnan siitä, about. Sekin on vähän vaikea koittaa muistaa, mutta ehkä se voisi sitten kuitenkin olla tapa. Mikähän tuolla? Sen koira, kun pitää kahdata mekkalaa. En muuten tosiaan tiedä, mitä koiria tänne on tullut. Ne olisi kiinnostanut katsoa sekin tähän videolle, mutta ei peli halunnut. Täällä on muuten varmaan täällä on joku lammikko. Tuolla lammikossa on muuten. Taitaa olla sorsi ja kuuluu semmonen huuto, että... Täällä on jossain täällä... Notkos, jossain tuolla joku lampi. Käydään nyt katsoa se välillä. Unohdetaan se kusinen hanhi. Oikea ase olisi sitten nyt tosiaan 22. Ei olekaan täällä. Ne kaikuu jotenkin äänet. Ei täällä mitään ole. Metso. Metso, perhana, jää se semmoista. Antaa olla. Mitä käypi, jos ampuu... Niin. Mä vaan mietin... 223 metsoa vai? Niin. No, vähän kai siinä menettää pisteitä pelillisesti, mutta... Kyllähän se silti voi olla ihan vörtti, jos et sä kauhean monta kutia... Ei, se meni... Se meni piiloon. Meni piiloon. Mähän ammuin ne jostain tästä. Mikähän suunta se oli? Voi saakeli. Ei kyllä en mä ihan tästä tullut. Mistä mä tulin? Kyllä mä tonnempaa. Tässä on itsellekin 2-2. Juu. On hyvä, kun on 3-0-8, 2-2-3 ja 2-2. Okei.
No nyt löytyy. Lisää hanhia. Mikäs meillä olisi etäisyys? Tuli kyllä hirvi. Naaras hirvi. Lakaavat sen verran paljon, että mille nuohan ammutaan. Onkohan ne niitä edes oikeasti tuossa? Yhden vielä voin koittaa huvikseni ampua. No voi olla hyvin samaan suuntaan, että olisi lentänyt se yksikin. Minä ne kääntyy? Onko se noin? Ei, no eri. Eri sakki. Mä hävitin ne. Mutta mennäänkö ne laskeutua? Meillä on kyllä se... Sekin yksi tuota. Katsotaan nyt tää suunta. Mä en kyllä muista pirullakaan mihinkä suuntaan mä ammun sitä. Hanhea. Tuolla oli se karhu. Kyllä mä jonnekin tänne suuntaan näin niinku menin. Niin oikeaselämässä lintu tuli varjo tuohon taustalle, niin on niin nätti keli, mutta niin pirun kylmä. Tavallaan se tekisi niinku mieli vaan seikkailla ulkona, mutta yhtä aikaa siellä on niin hemmetin kylmä ja sitten mennä nyt yksin tuonne. No, ei oo. Joskus on sitäkin harrastanut. Nyt se mehto lähti lentoon. Oi pyllö. Oi pyllö. Täällä on niin paljon elukoita, huhhuh. Tää on kyllä niinku miten ihan hyvin. Karhu vaan tuli chillamman, kun ammui tuota mehtoa. Juu. Mullakin se karhu tuli aika kreisinä. Oho, ei, ei, ei. Track. Aha, nyt se sit juoksuu tulla. Puu Jussi, tosi. Oi se vissi ihan chillannukkaan. Ei ihan, ihan grillan. Hetkone. Mitäs nyt tapahtuu, kun se juoksee paikalla? Mitä? Niitä on kaksi! Katsotaan, ettei sulla ole kakka. No sulla on 200 ping. Ei, ei sen 100-200 kai se silti on ihan ok. Ei se nyt niin paljon pitää lakaa. Joo, ei. Mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin. Sama mulla. Mä en nyt löydä sitä hanhea ja mä alan ajatella, että mä annan asian olla ja oikeasti ei saa sitten omia elukoita tolleen tähtäille. Muutenkaan oikein mieluusti aseella zoomailla ja katella, etteiköhän siihen kannata käyttää kiikareita. Että ihan oikeita kiikareita eikä aseen kiikareita. Niin. Ainakin se hirveen mä kadotin, mitä mä ammuin aluksi. Joo, no perhana. Täälläkin oli hetki sitten joku naarashirvi, jossa ei huuteli. Huutin, oli vähän pikku lagia tossa, en tiedä mikä. Latas varmaan jonkun paikan. Heiska. Alueen. Ei se ehkä ihan näin kauas kattulla. Mehän on ihan tosi kaukana. Saanko se tässä katsottua jotenkin etäisyyksiä? No saa sillä laittaa waypointi. Tästä tohon on. Se oli varmaan noin 100 metriä. Okei, mä oon ihan tosi liian kaukana, jos sitä niinku hanhea. Ehkä se annetaan nyt olla. Ei sitä nyt niin paljon saa rahaa. Se on jossain täällä hito ryteikössä. On kuitenkin peli. Antaa nyt olla. Ei se nyt ole vissiin rahastakin. Paljon mulla on rahaa? 45 tonnia. Mulla ei ole vissiin mitään asetta ostettavana enää. Paukkuja vaan. Ei tässä nyt ole. Antaa sen olla. Me saatiin se down ja sillä sipuli. Kuvitellaan, että koira sen toi meille ja näin. Onkohan, vitsi jos se olisi semmoinen koira tullut, että saa noita lintuja noutamaan, niin ai että. Onko se noutamista? Kai se on noutamista. Mutta. Kumpi kannattaa ampua, uros vai naaras? Meistä tuota sovii. Etenkin vielä kun tässä pelissä ei niin vaikuta, että just että kuinka niitä pitää jättää jotain uroksia tietty määrä, että pääsevät lisääntymäänkin, eikä vaan ammu kaikki urokset ja ole kuin naaraita jäljellä, niin tai kuinka ne vaan. Niin. Ne molemmat vaan tuli tänne ja jäi istuksimman tuohon. Ai että. Tuossa on 141 ja tuossa 160. Ehkä mä ammun tuon lähempänä olevan naaraa. Joo. Musta alkaa tuntumaan. Kai 3-0 kotona on ihan hyvä ampus ottaa 50.
Ja niin. Karhua. Niin, karhukin vielä. Osut hyvin, niin eikä siinä mitään. Pari kertaa keuhkoille, niin ehkä jopa kolme. Missään toi on? Se voi olla tuolla puussa jossain. Mutta sitä ei vissiin... Eiku meneekö ne puuhun tässä vieläkään? Oi, nyt osuu perselle. Perhanaan. Kyllä mä varmaan fast travelaan ihan just, mä luulen, että musta alkaa tuntua, että mä poistun tältä alueelta. Täältä ei nyt... Mitähän täällä on pelis kello? Täällä on 8.32. Voisin fast travelaa kuule johonkin ja vaihtaa kellon aikaa. Kivetään nyt vähän tähän vuorille ja katellaan ja... Ai että, se kuoli. Nättiä, niin monta kertaa piti. Kahdesti mä kyllä ammuin ihan varmuuden vuoksi. Juu, kyllä sen sanoisin, että vielä, ja vielä niin kauan, niin kyllä se vähintään kaksi kantsii. Mutta mä en tiedä, onko se siinä, oliko siinä jo... Se toinen osunut kyllä hyvin. Joo. Mutta olikohan siinä jopa, että kolmea kertaa enempää, vai tuleeko kolmestakin jo joku pikku, niin kuin, että menettää jonkun pikku bonuksen. Tai niin kuin sillä lailla, että saa siitä... tuomiota. Minnes päin karttaa mennään? Mä tuun vähän sinne päin, mutta en aivan Jatkona. Siihen, että sillä että kuuluu aseen laukaukset. Miks tää ei näytä niitä paukkuja? Silver. Onks se muuttunut varmaan sillä, sun pitää painaa siitä? Vai onks se pitkään aikaa hunterissa ottanutkaan elukkaa? Ja ne pitää valita siitä oikealta. Ne. Mä osaan kyllä selittää, kun en mä nyt näekään niitä. Niin, mä voisin tulla sille järvelle tsekkaan. Oikealla klikillä. Joo, niin juu, siinä on sekin, kun se näyttää se, joo, just näin. Mutta, eikö siihen mukaan osunut kuin yksi pakku? Ei, jos siellä oikealla on, niin, oi, tuossa on meidän välissä on metso jossain. Western Capercaille. Mä en muista, oliko niille keuhkot. Mitään kooleria tai. Keuhkoille osuu ja... En oikein tiedä, pitäisikö tässä vaan... Kenttäeliminaattorista on mennyt puolet. Meillä on 22 minuuttia painettu menee. Meillä on viimeiseen 10 minuuttiin saanut mitään aikaa. Tää on vähän tämmöstä tämmöstä niin kuin todellisuudesta ja hunteri, että jos mä nyt oikein editoisin, niin mä ottaisin tässä 10 minuuttia pois, koska ei nyt ole oikein liiemmin mitään tapahtunut, mutta... Tää on joskus tällaista, mutta silti tää on myös yhtä aikaa sellaista, että täällä pitää varmuuden vuoksi saisi olla koko ajan rekordi päällä. Koska oikeastaan koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Se ääni kuuluu niinku tuolta päin. Mutta ehkä tää kaikuu jotenkin tää. Olis paikallaan ja koitellaan katella. Missä se metso on? Tuolla, eiku. Se oli joku lehti, joka lensi. Kun sanoin metsot minkälaisia tuossa pelissä, mä en muista enää. Ei mitään muistikuva. Mutta eikö ne ollut kai jotain, että niitä kannatti ampua? Joo, on varmasti nekin, mutta niinku, että meinaa vaan, että ne... Onkohan ne kuinka... aggressiivisia tai sellaisia, että onko kauheita pelkureita. Lähinnä niinku se, että kuinka varovasti mun pitää täällä yrittää mennä. Voisin saada semmosen down, poljet. En tiedä, tuolla ainakin kävelee mehtominnu päin. Tässäkin on vissi ihan tosi lähellä, ei, 180. Ei vitsi, kun mulla ei oo sitä haulikkoa. Haulikko on kyllä nätty noihin lintuihin. Jossain tossa se... Tuolla! Sehän lentää... 230 metriä. En ehkä ammu vielä. Oi vitsi, miten se tolleen laskeutuu? Hän huttu. Boom. Noni, 3 kutia ja 2 kakkonen sitten osui kolmannella. Komia ja se putosi niinku instanttina down bliet. Noni, nyt saatiin lintukin otettua. Noni, näin justiin. Tää on just tämmöstä, että vähän koko ajan jännitetään, että mites. Tää on tällainen naarasmetso. Mikäs sen nimi sitten on? Se on joku... Riikuneen. Mutta metoista ei kyllä ikinä tiedä, mitä ne tekee.
Ei. Ei, kyllä mä osun 2 kertaa. Mitä hittoa? Mutta tää toinen osui kumpaankin keuhkoon, niin se oli instant alaha. Se osui jotenkin ihan tohon nokan alla, tai siis tohon vittu, miten kovaa se juoksee. Niin hetkonen, niin mitä sä jahtaat? Mä ehto. No joo, okei, voi ne juostakin kyllä kai lujaa. Kyllähän ne oikeastikin, niin, mitä on nähnyt niitä jotain videoita. Mikä se oli? Niinkö sä ammuit vissiin? Juu, täällä ukkosta allu. Joo, nyt kun ois se haulikko. Sä siellä päästelit. Hetkonen, tippuko se? Tiputa. Lähti lentoon, mutta tippuko se sit kuitenkin? Joo. Tää on kartasta, miten punaisena sielläkin on. Sielläkin punaista. Mäkin oon tehnyt jo tähän vaan punaa ja sitten mä olin tuolla vähän punaa. Nyt sä läheimmäksi. Ai sä oot siihen. Joo, mä oon jo aika lähellä. Siksi mä kuulin, kato noin hyvin. Mä menen tohon pikku järvelle kautta lammelle, mikä tässä on meidän välissä vähän niin aika likillä väliä. Saiko sä tässä minimappia auki jollain? Ei tässä ollut muistaakseni mitään sellaista. Mulla menee tuota hudia piiloon, jos en mä katso sinne. Nyt tuota oikealla alhaalla esimerkiksi. Jallukoira. Jallukoira on tosiaan maksimilevelillä, ellei nyt ole tullut jotain uutta juttua. Kyllä se on maksimissaan tämä. Koiruus. Silveri. Kuinka korkealla nojan kannattaako yrittää? No ihan tosi lähellään noja. Hetkinen. Tohon. Tänne mä. No niin, se osu. Se osuu jo yksi, niin mä voin vielä vähän yrittää, koska se tulee kyllä down toi. No nyt lähdetään juokseen suoraan kohti ja mä käyn nappaa sen. Mä nyt en näe, onko se kääntyykö se yhtäkkiä, kun yhtäkkiä tuli puita eteen, mutta mä menen suoraan kohti. Jossain tässä näin se pitäisi olla. Ei käännetä. Se on Westin ja Nortin tässä hyvin välimaastossa. Ja silmät vähän kääntää, kun mä silmiä kautta päältä. Eli joo, päänkin liikutus tosiaan. Mulla on päällä noin topi-trackeri, mutta tässä ollaan hyvin hollilla. Nyt ei käännetä ennen kuin. Tuohon tippu verta vissiin. Mä voisin ottaa varmaan koiralle ton koiratrackkää. Tässä on verta. No, mäkin voin ottaa siitä itsekin, mutta haluaisin käydä tuolla kämpällä hakke koiran. Juu. Olisikohan sieltä katsottua, mitä uutta koiraa tänne on tullut. Millä mukaan se oli kääntynyt tänne päin? Niinukan mökki. Tullut uusia koiria. Mun mielestä joku sanoi, että olisi tullut. Silleen minulle huijattu. Mitä kaikkia koiria täällä on? Ei oo kyllä kauheasti tullut tätäkään pelattu. No ei oo, mutta kun siis... Niin, en mä tiedä. Okei, täällä on jossain... Pikkupukki. Mikälaiset sarvet silloin? Nyt pitää vähän varovasti. Hyvä, kun se varoitti. Täällä on mun jämy. Se oli sun jämy. Jämy koira. Sä oot niinku teoriassa melkein noin kaukana kuin toi on. Toi on ihan tosi kaukana. On melkein kilometri. Mutta sä oot kauempana. Labradorin noote. Sä näet sieltä niinku semmosen koira. Joo, tämmösen... You don't own the regular DLC. Juu. Toi on ihan ok pukki. Kuinka hyvä pukki toi on? Onko tuolla vielä paremmat sarvet? Tuo? Ei. Ihan on hyvin samoja. Olisi 3 pukkia. 4! Vaihteilija. Valkohännän perhana. Mä laitan tämän niinku mönkimään tohon. Painan G ja tämän laitan mönkimään tohon. Syön pari sipsiä. On muuten toistaiseksi mun lempisipsejä. Anteeksi, kuuluu kauhean enemmän. Teetämme tässä muualla. Tämmöset Crispy Frisbee Sticks with Red Hot Chili Flavor Megapack. Ei oo kyllä kovin megapack, kun on näin pieni, mutta tämmönen. Ne on semmosia vähän niinku vähän ranskiksen muotoisia ne sipsit. Ja on kyllä ihan tosi mega hyvää. Vähän tuli suusta, mutta olisiko ollut X? Joo.
Mutta mulle ei siinä ole enää, kun se on vahingossa. Tehän nyt kun on ollut lintujahde, sen vahingossa painannut. Nyt on ihan tosi lähellä ne eläimet. Ollaan jännän äärellä. Nyt ollaan ollut jännän äärellä. Noin lähellä tuossa on ainakin joku naaras. Mitä tuo naaras? Se on yksi niistä pukeista. Se on niinku 30 metrin päässä. Tuo on naaras. No niin. Mulla alkaa olla ampumapaikat. 2-2 ja 5-kutia, let's go. Kykkyyn, NYT. Voi perhana. Alko just karkkoamaan. No niin. Kaksi sain jo alaha. En tiedä miten hyvä kutsu toi oli. Mitä se nyt lagailee? Mitä vitsiä? What? Mihinkään sitä pitäisi ampua? Sekin oli ehkä huono loppupeleissä. 150, kun ei oikein osannut sanoa etäisyyttä. No, saakeli. Yritän nyt tuota ampua. Ja mitä vitsiä? No niin, se tuurilla vaan. Ei tähän varmaan jäänyt mitään. No niin, mä oon ammuskellut. Katsotaan toi koiran ilmoittama, mitä se jahdattiin. Onko se siinä se hanhi? Hanhet aina mennään jäädä. Oh, niitä voi vaan ampua. Koldipirhana. On minun koiran vissiin jumissa tuossa puussa. Okay, nyt se hävis. Koiruus. Joo, täällä vähän bugailee nuo eläimet meillä taas. Taas kerran vaihteeksi. Niin, jos sitä pääset tulemaan minun luo. Etenkin ne koirat, niin ne bugailee ihan hanhia. Tosi paljon. Joo, tässäkin lentää just yllä ihan tosi paljon. Me ei pystytä edes häiritä toisiaan. Meillä on sen verran etäisyyttä, että jos mä ammun tai sä ammun, niin ei pitäisi. No meidän välissä oleviin eläimiin ihan keskellä voi vähän jotain näin niin vaikuttaa, mutta ei nyt kyllä. Ei ne silti säikähän, mutta ehkä ne pelokkaammaksi tulee. Joo, koira, odota hetki, Jallu. Tää easy voidaan saada, ne vielä ehkä tulee takaisin. Ei voidakaan, koska täällä toi. Tässä on ammuttu nyt niin monta elukkaa tässä kohtaa, että täällä on metsästyspaine niin kova, niin en usko, että saadaan. Tulis karhu! 300 metriä vajaa. On se vähän kaukana. Se kohtaa se oli tuolla. Nyt tuurilla yrittää. Mitä ei ne mene edes ne kudit tonne? Mistä vitusta tuo taskulampu meni nyt päälle? Nyt osu vähän jotain. Mistähän mä oon paannut? F ei oo. Ei kokaan F. En tiedä. L-liä ja kukkia. Harmi, nyt meni vähän noin 3-0-8. Mä ajattelin, että kyllä mä sen saan tosta ammustua. Että nyt on rauhallinen hetki pommittaa. Se oli silveri. No niin, koira etetään lisää. Puskii, koira, puskii. Etsi. Minä se helmikissa meni? En nyt osaa sanoa, mutta. Johonkin menny. Okei. Ne tulee menen aika läheltä. Joo. Siellä on joku näistä hirvaista, ei näe ole mitään hirvaita. Sekin oli silveri ja keuhkohonhan se. Meillä olisi etäisyys tuohon yksilöön.
niin pieni. Ammuin hanhen. Näin päin on paljon vaikeampi tota osuksi. Siinä vähän pudottaa sitten kutia sitten vielä. Joo. No, mä ammuin 6. Ei osunut. Ihan fine. Ihan fine. Ollaan mennyt reiluun, mutta rahaa silti tehty tässä, kun sen verran daunat on näitä elämpiä, kun löydettäis vaan kaikki. Tää nyt ainakin vielä, onko siinä se järvi on, eli tai toi on kyllä varmaan lampi. Teko järvi, noinhan se. Noni, missä se olis? Etsi Jallu, etsi. Siellä yhä. Mä sanoisin, että tuollakin päin on vielä ainakin yksi. Pitäisikö pistää tuohon? Siinä on näköjään tollasen vajalle. Metsästysmajalle. Vai? Jaha, siellä on kissa. No terve. Terve, terve. Kissalla on asiaa. Kissalla on asiaa, joo. Kyllä kuuluu videollekin. Niin kauheat määrät asiaa. Juu. Sulla on kuulee kaikki hyvin. Aha, mitäs sä? Lakailee nää vesistöjä jotenkin, vesistön ympärillä nää eläimet. Meinaatko koira, että se olisi kuollut? Se ei varmaan oo. Ja vähän kissa ihmettelee, että kelle se puhuu, kun ei täällä oo ketään. Ihan peruus. Hälle on pakko kyllä puhua. Kyllä tää varmaan on kuollut joskus. Hitto, siellä on vielä järven toisella puolella noita. Teoriasta tästä saa kyllä vähän katsottua, että minne ne on ne muutkin menneet, koska nää silti menee hyvin pitkälti yleensä samaan paikkaan. Tuolta mäen päältä voi kyllä nähdä sitten. Tää vähän väistää nää ryteiköt tästä. Täältä päältä voi nähdä. Tässä yksi kutsuhuuto ja sitten kävellään. Joo. Meillä on hyvät chanssit. Ehkä. Hitot kun juostaa, että saadaan nopeammin katsottu. Sitten pitää nopea kanssa katsoa, koska nekin luultavasti juoksee just pakoon, koska itse juoksee. Jallu. Siellä mennään. Niin saat sen mäen siellä toisella puolella. Lintutorni takana. Eikä löydy jälkeen. Pitää tornilla. Joo. Pidä taukoja liikussa, no mun kello. Noin. Ei pysty nyt. Niin. Toi jälki näytti kyllä, että se olisi mennyt eri suuntaan, mutta se oli joku skämmihuijaus. Ehkä mä luotan mun koiraan kuitenkin maksimilevelillä. Mutta en mä tiedä, ei sekään ihan mikään paras on. Kissa haluaa varmaan seuraa, että menisi tonne alaha. Okei, täällä on joku kuukkeliin oloinen. Tundrapin 6. Täällä on peuroi. Ja se Jallu meni. Jos on vähän. Siellä se löysi. Jallu löysi peuroja. Mikä muin tuossa aika paljon, niin mä oon jahdannut tätä yhtä varmaan 2 kilometriä. Että no ei nyt oikeasti niin paljon, mutta ihan tosi kauan. Että tästä ei kyllä ei saatu quickkilliä eikä harvestekkiä. Ihan tosi paskat. Siis sisäelimiin on tää toinen tonne johonkin saakelin. Intestines, se on niinku joku suolistovaija. Flessi tuo oli muuten vaan paskaa, että tosta. Mut sai siitä silti 500 rahaa, että ihan kiva. Kiva sillai. Tosta yhdestäkin sai enemmän rahaa kuin mitä on tässä käyttänyt. Ihan se vissiin maksaa noin 200, aina käyttäisi kenteliminaattori. Siitä puheen ollen pitäisi taas käyttää, mut nyt kun täällä juoksennella just nyt, niin ei ehkä tällä hetkellä kannata. Tuolla menisi puppa Jussi ja kuinka kaukana se olisi vähän päälle 100 metriä. Se on kyllä vaikea osua, mutta voidaan koittaa hakea paikkaa.
Aina tulee joku puu tai puska eteen. Ei se vissiin sinne päinkään, kun ei se edes säikähtänyt. Miten hitossa ei? Aa, niin se etäisyys olikin sit paljon isompi. Nähtäisikö se vielä siellä? Ei, kyllä se on nyt, peli menetetty. Metso lähti siitä. Tuo on ihan varmasti jotain elukkaa vielä täällä. Jossain, sanoisin, että jossain tuolla. Kuinka kaukana mä oon? Siis mä oon oikeesti niinku 500 metriä. Mä olin pyöristettynä tossa lähtöjä. Niin kaukaa mä niinku. Siellä mä niitä ammuskelin. 500 metriä se juoksi. Siinä oli vähän eläimellä kärsimistä, kun oli metästäjä oli ampunut paskasti. Trollskeetelesi. Ehkä se trollasi. Ehkä mä trollasin. Siellä lisääkään näjy. Ei muuta kuin kierretään lisää. Liian kaukana. Se on ollut 41 minuuttia kuvattu. Ai entäs tehdään kuule tunnin pesiaali. Kyllähän se on niinku... hetkinen, tuossa menee yksittäinen, eikä näytä edes etäisyyttä. Mitä hiivattia. Mä olisin nopea. Mä saisin varmaan nopeasti mönkkärin, kun mä laittasin tämmösen teltan. Mulla on myös teltta mukana ja siellä on mönkkäri mukana. Se on ihan kätevää. Niin tässä on tosiaan kenneli Portageable Dogs. Labradorin noutaja, eli onkohan toi Labrador Retriever... On rotu, joo, leikkisen ja joo. Mutta mitä se tekee? Can retrieve class 1 animal. Siis, joo, eli siis tää niinku noutaa klassin 1 eläimiä. Eli siis pikkusia eläimiä tää pystyy noutamaan. No sehän on nättiä. Siitä saa tehtyä naaran tai uroksen. Ja sitten saa eri värisiä. Aika nättiä. No hyvä, semmonen on vihdoin tullut. By DLC. No niin, täältä päästään sitten varmaan vihdoin näkemään. Jos tää lataa. Tää on nyt jotenkin, siis mä en saa jotenkin pois tätä. Kohtaa. No joo. Mutta anyhow. Nättiä. Semmonen on, mitä on niinku odottanut tähän pelin pitkältä ajalta. Tuohan pitää jossain vaiheessa ostaa ja koittaa videolle. Nyt siitä koira... Seuraavaksi joskus, kun menee linnustamaan, niin... Pitää ostaa tommonen koiruus. Boing, boing, boing. Saataisko me kiinni toi jänöjussi, kun tällä pääsee aika lujaa. Kuinka kaukana oli jänöjussi? Onkohan ajanut jo ohi? En ainakaan yli en edes nähnyt. Jäähän nyt koiruus. Track. Löytyykö ketään? Saanko tässä vaihdettua kuvakulmaa? Sai. Se mikä killiä sun puku mullakin on. On täällä ainakin vielä yksi. No niin, mä ajattelinkin, että kyllä täällä nyt jossain on joku. Pär. Kanadahanhia. Hetkona. Mulla on aika iso reppu sillä. Se on se ihmekkää, että sinne mahtuu tää mönkkärikin. Ja... Mikä vittu siinä juoksee sinun yläpuolella? Mun yläpuolella? Koira? Juoksee yläpuolella? Mutta koiran siinä kaa on täällä. Niin niin. Eiku joo. Niin on. Et se varmaan spawnaa nopeasti. Mistä sä tänne näit? Vai onko se siellä torni? Täällä ei. Mä oon. Katon kanssa. Mutta kun mä en näe kato sinun, kun sä oot niinku siinä sinun nimen takana. Juu. Ja mä en näe niinku jostain sua, sulla on sama homma, mutta oot sä tossa vissiin niinku ysin yläpuolella näkyy, jos kattoo videoltakin. Niin. Se näin kilometrin päähän täällä kiikaroidaan. Missä se koira huutaa? Jep.
olla jossain. Siinä se koira. No siinä on kaato. Komiaa. On näistä ehkä viimeinen. Siitäkin sai silti kuitenkin 600. En mä usko, että nyt on enää. Nyt vois fast travelaa johonkin. Ehkä. Joo, en mä nyt täällä matala mönkkäröinytkin justiinsa. Kissa, kissa. Kissa, kissa. Se voi toimia se DLC-homma. Siis tää on ihan... No, siinä meidän välillä on hirviä. Välillä? Okei. Okay. Nukkumassa. Saatko sä spotattua yhden, niin mä katon. Näet sä? Kyllä mä näen, jos onks sä spotannut. On. Okei, okay, no sit ei kyllä, no vielä ainakaan niin lähellä, että näkisi. Se niinku susta mihinkä päin, jos katsoo suoraan muhun, niin onko se vasemmalle vai oikealle vai ihan, ihan jos mä katon nyt sinun, niin minun oikealla ihan vähän. Sun oikealle, eli ne on mun vasemmalle. Saakeli. Tää kävelet aika lailla suoraan kohti. No tässä mä... rinttässä. Hei, nyt lähti toinen juoksemaan, toinen... Mä ajan ne sinne, mä ajan ne sinne. Onko se kuollu? Lähtikö tulee sua kohti? Joo, tulee ainakin toinen. Joo. Mä ajojahti. Vitsi, kissa nyt meni tohon, mihin se ei saisi olla. Ihan vitun kova juokse tuolla sivussa. Ihme, kun mä ajan täällä mönkkärillä kiinni niitä, niin... Ajan ne sulle sinne. Jos mä osaisin. Tietäis vähän tarkemmin, mihin se ne on. Mä vähän pysähdyn tähän mäen päälle ja kattelen. Löytäsin. Ne on sulle jo niinku ampumaetäisyydellä. Vai meneekö ne niin kauas pakoon, että on... Nyt mä otan tän kissan. Tuolla on yksi hirvi, se on vissiin kuollu. Vittu, kun mä en vois potata sitä. Mä ohjaan sinun. Tuu tänne päin. No, mua. Mä en tiedä, kenen ampuma tuo. Mä oon tulossa suoraan kohti. Mä en oo ainakaan ampunut täällä. Nyt siitä sinun oikeelle. Mun oikeelle, kiveä kohti. Okei, okay, joo, juu. Siinä on... No siinä on, joo, no niin. Komiaa, tää on karhu. Ai on. Joo, tämähän on karhu. Tää on... Karhu. Mun ampuma. Okei, okay, eli mä osuin tosiaan sitä. Okei. Okay. Silloin, siitä on aika kauan aikaa, kun mä ammuin 3.02 aika paljon. Tosiaan se hirvi, minkä mä näin, niin se nukkui siinä sen vieressä. Okei, okay, no ne siinä chillas. Sä ajattelin, että karhukin ottaa noin kovasti lepiä, niin ehkä hänenkin täytyy. Joo. Tulen kyllä mönkkäröimään sinne sun työ. Morottamaan. Tuolla juoksussa on karhu tuolla helvetin säästä. Okei. Okay. No joo, mä säikäyttänyt jo kaikki vähintään kilometrin säteellä. Niin kauas säikäytä, mutta... Kyllä tää varmaan 400 metriä. Niin kuin tän pelin metrejä, niin... Veikkaan. Ei mönkkärillä kannata aika varoen, että se on oikeastaan vaan ajojahtiin tai nopeisiin siirtymisiin, jos haluaa karttaa auki. Muuten nämä mönkkärit on aika itse metsästykseen, yksin metsästykseen, niin nämä on tosi huonoja. Joo. Aha. Läputua. Lähtee ehtimään sitä yhtä, mitä mä ammun. Joo. Ota mönkkäri. Täällä on sun koira. Huonisypy. Siinä ne on. Mä käsken tuon munkin oma istuu. Oi, nyt ne meni yhtäkkiä vierekkäin. Halo. Missä sä oot? Siellä. Sun koira lähti tulee perään. Eikö mä pääse sun mönkiin vai? Ei ehkä pääse. No mä laitan teltan. Ota sieltä oma. En mä tarvitse. No älä sitten ota. Älä sitten! Ei oo kaukana. Okei. Okay. Mä ehkä fast travellaan vaikka tonne ihan itäpohjoiseen. Itäpohjoiseen, pohjoisitä. Tontun mökki. Ai täällä oli tonttuja. Tontun mökki tosiaan. Kissakin siinä olisi kaivannut huomioon, mutta nyt kuvataan vielä video. Voisi mennä alakertaan, mutta siellä on kyllä ovet auki ja kaikkea. Kissalla on kyllä kaikki hyvin, ei tosiaan silloin mitään hätää, mutta huomioon se nyt vaan. Sitten kun ihmettelee, kun mä täällä höpisen ja... Näin, niin semmust vaan. Hm.
No nyt mä otan muuten skenteliminaattorin päälle. Viimeiseen 10 minuuttiin. Voi tää nyt olla vähän ylikin tunti, eihän se nyt haittaa. Mikä se eläin toi? Eikö se ole muuten metso, joka täällä huusi? Tällä vähän ääneen ajattelua. Erevon tuli coast, tiedoitus. Please use caution when hunting. Be aware of others and your surroundings. Cool. Mä otan muuten kartalta sen merkin pois. Mä oon joskus ollut tuolla. Hetkonen, onkohan tuolla nyt se... Miu-ampuma vai mikähän vittu tuo? Nyt mä luulen, että siellä ei ole enää mun ampumia, että eiköhän nyt olla vutsunut sun ampumia oikeasti. Että tota... Jos on valkohäntäpeura, niin sit voi olla yksi, mutta ei kyllä montaa. Kyllä mä luulen, että mä keräsin ne kaikki. Naarasmetsu. Ui, se on minun hirvi. Hyvä koira. En ois löytänyt. Osuinko ensin tää? Please, tänne päin. Perhana. Molemmat keuhkot paskaksi. Ai vitsi, kun ei osu. Se varmaan oikeastikin laskeutuu tonne. Ei laskeudukaan. Perhana. Mä menit noin kauaksi. Juu, mä täällä vähän riehun aseenkaan. Onnelamökki. Mä tuun kans sinne. Okei. Okay. Joo, onnelamökki. Onks toi? Joo, tonne se tuli. Joo. Mä oon menossa tänne kosti tätä yhtä semi-isoa järveä täällä. Mä oon joskus ollutkin siellä. Se on mulla niinku tähtäimessä, että sinne mä liikuskelisin. Bam bam bidam bam bam bidam bam. Tää on kyllä mun lempimappi niinku. Mitä on pelannut. Mä en oo kaikkia mappeja pelannut, mutta enimpiä. Niin tää Revon tuli Coast, tää suomimappi, niin tää on kyllä hyvä. Aukonaan. Tosiaan, että jos jotain DLCtä, jos ei mitään ole, niin tämän voisin suositella. Show all clues. Okay. Ei että kun tässä pelissä pystyis olemaan niinku ajavia koiria. Niin juu, no se voisi olla niinku, kun toi pitää mönkiällä itse ajaa ja näin, ajavat koirat, ja se voisi niinku varmaan jopa niinku toimia sillä lailla paremmin. Plus se ajava koira ei kuitenkaan säikytä kaikkia hiivattiin, toisin kuin mönkiä, niin kaikki eläimet karkkoa. Niin se voisi olla kyllä joo. Tai sitten parempi. Se pitäisi olla jotenkin silleen, että nämä koirat pystyisivät niinku löytämään ja haukkumaan niitä niinku paikalle. Niin no sekin, joo jotenkin siinä. Ja sitten pystyis vaan haukkuun. Niin, jotain tämmöstä. Haukkaisiks palan? Aivan varmasti. Hihihi, kutittaa. Mulla on 400 metriä päämäärää. Minun... tähtäimessä. Mä käytän aika paljon tota waypoint-hommaa, että mulla on niinku joku kohde vähän, mitä päin mä menen, että mä menen ihan randomilla pyöri ympyrää. Kun siinä tulee sit joskus, jos jotain, no ei se käy niinku haittaa joskus, se on ihan hyvä. Mutta on vähän hyvä olla joku, mitä kohti vähän liikkua ja sillä se näkee varmaan mun niinku liikkeestä täällä kartalla, miten mä oon mennyt. On ollut täälläkin tyyliin joku pieni päämäärä, että kohti täällä on mennyt. Tyyliin toi, ja sitten täällä on vähän metästettyä, vähän kierreltä, vähän menee kiertoreittiä, mutta niin kuin pääsee kuitenkin sinne. Karhuja. Kaksi. Taas löytyy heti kaksi karhua. Okei. Säkin oot muuten taas sen verran lähellä kuitenkin, että kuuluu ne aseen äänet tännekin päin. About salamaniskuin. Nyt mä lähti juoksemaan. Juhu. Juoksevat karhut.
Ui! Täällä on uroshirvi tossa mäen päällä. Mä ajattelin, mikä siellä näkyy? Korvat heiluu. Ei näe oikein kunnolla edes päätä. On tosi huono ampua. Etäisyys on tosi lähellä. Mulla ei muuten vielä kävisin kooleria niille. Mä oon 33. Mä mielestä se oli 35 levulla tai jotain. Alan saada ammuttua sitä aivoille, jos ei muuta. Nyt se on alert, nyt se nousee siitä. Mihinkään täällä on kohdistettu? 7-5. Siellä pau. Joo, mä ammun kerran 3 aikaa. Se pysähtyi tohon. Mikähän sille tuli? Kaatuko se? Ehkä se kaatui siihen. Kyllä se kuoli vissiin siihen paikkaan. Kyllä se varmaan sit sydämeen, tai niinku aika heti tippuu alaha. Nättiä. Sai vielä tähän videon loppuun ainakin yhden uroshirve. Ei tuolla nyt kummonen ollut, siis aika pikkuinen uros, mutta kuitenkin. Ei ollut mikään lehemä. Ihan aina niin perseestä, kun niistä ei voi saada sitä yli 500 pistettä ja kaikkia, että... Ui jumaa, nyt mä löysin taas ne nallepuhit. Pullenahit. Aina laulaa. Joo, siihenhän tuo on mennyt tonttiin. Aina kuulee ollut pullenaheille selkää. Joi, kun pihalta tulee kirkasta. Vai että, no ei se nyt niin kaamalla ole. Mitkä hiton sarvet noi on? No ei se kyllä ole kuin 3-piikkinen, mutta... Vähän leviät sarvet kuitenkin, että... No silveri. Eihän tästäkään... No melkein... No 460 kiloa niin 400 pointsia, että ihan paskathan nää oli. Eikö toi ole paska? Mä tiedän. Mutta 108 metriin ammuin. 75 kohdista. Ei, mä en edes kattonut, mihin se osui. No. Nyt muuten osuu sydämen tuota karhu. Tipahti kerralla. Joo, se on kyllä, kun instanttina tippuu, niin aivot tai sydän on oikeastaan vissiin pakko. Että... Tai sit pitää oikeasti ampua jollain piisoni kiväärillä keuhkoille, niin en tiedä, voi olla, että... No ei, mutta selkäranka hei muuten kanssa. Siitäkinhän johonkin sopivaa selkäytimeen, kun pistää, niin eikö se ole siinä. Löysin muuten paskaa. Tää on lynksin paskaa. Onko mulla lynksille kooleria täällä? Onhan mulla. Eikö kun... Eiks tää oo karhuja? Jee, mitäs tää on? On tässä lynksikin. Juu. Grey fox, red fox. Eikö nyt oli muualta väärä. Toi. Mulla on tosi hyvät koolerit. Tää on ihan suomimampi gaming. Mä en oo vissiin, ei oo pitkään aikaan tarjonnut muuttaa tätä loadouttia. Aina melkein kun Hunteriin tulee pelaa, niin tulee pelaa vaan tätä suomimampia, kun ensinnäkin pelaa sen verran harvoin. Tässä on se lähellä noita. Koitan katsoa mihin päin ne sitten karkkoo. Tulee sua päin, niin no. Sitten ehkä tulee, mutta... Tuolla ne on muuten on. Ei no. Myrstin kapelkaille. Hei, onks sä, missä sä oot? Se asuu sydämme. On, ai sitä. Tuolla on pari metsoa, mutta nää on naaraita vissiin kumma. No siellä, toikin on naaras. 3 metsoa. Mitä tää saalin tallentaminen meinas tässä? Siitä jotenkin maksaa, se menee sinne johonkin, ei turhaa, ellei se oikeasti ole joku diamond, joku harvinainen, niin sitten sen ehkä voi, niin se vaan jää tavallaan muistiin niin kuin teoriassa, että on ne sen verran, yli 200 metriä, voikohan saada edes, voi kai, ainakin se meni alas. Alashan nää meinaa vähän mennä. Nyt osu. Ei ne edes... Saa vapaasti yrittää ampua. Miten se menee niinku aina? Vitsi kun ei... Pulssi ei... Ei saa, pitää vähän vetää kyykkyä varmaan. No saa vaan päästellä näitä tonne, ei karko yhtään. Jonkin sorttinen huijaus on käynnissä.
Toikin tuli vaan tohon takaisin, tuli lähemmäs. Pistiin tossa 3 metsoa matalaksi. Että tota... Kyllä naaraita, mutta tota... Joo, voi olla, että mä olisin sen ensimmäisen tai ehkä maks 2 saanut, mutta 3 siitä mulle ei kyllä ehkä kuulunut. Tuurilla voin osua tohon, vai se käänty. Mikä paljon tässä pitäisi ottaa? Ahneella on paskanen loppu. No joo, jos se kyllä niinku, se tuli niinku mua kohti, että se metsä. Hitto, kun se haulikko, nää pomppii täällä ihan lähiettä. Mä oon muuten tällä. Joo. Joskus pitää ottaa tyyli joku pelkkä haulikko ja... Mut se on vaan, että justiinsa kun on joskus tehnyt sillä, sit harmittaa, kun sille... Ai jette, tuolla olisi hyvä hirviä, että tuon kun pistäis matalaksi, ai jette. Tuli näin lähelle tää yks. Mä oon tosiaan täällä määrän päässä, minne oli tarkoitus. Tää on mun ensi huonosti, mutta joo, siitä ihan hyvät rahat. Mulla on rahaa niinku jo 51 tonnia, mulla oli jossain vaiheessa, kun mä olin jonkin verran ottanut, niin 45 tonnia. Käytäis ihan hyvät. Tili on tullut tehty. Hei, yli tunti on painettu, voitais pian pistää video nippuun ja... Juman kautta, kun on hanhia. Mä oon tienannut sen, mitä mä tuhlasin. Heti, kun aloitettiin pelaamaan. Okei. Sä et oo ihan niin paljon tehnyt tuokin tuosta. Lynx. Jaa, se on siellä. Warning call. Joo, se on... Mä oon sitten ajanut sen jotenkin täältä, kun täällä oli sen paskaa. Tai eikö se itse asiassa ollut paskaa, kun se oli niitä, että se oli syönyt jotain jänistä. Se on vissiin meidän välissä vai? Eikö mitä? Eikö se ole? Tämä on minun takana. Okei, sun takana, okei. No se voi olla sit eri. Sit kuiten, mutta tota... Joo, no pisteistä tosiaan... No, säkin ihan hyvin saanut. Korea on kuitenkin aivan hyvin, että... Et sä aivan huonosti jo kuule päästänyt. Ja, mutta oli mullakin ehkä nyt parempi tuntinen kuin yleensä on. Että ihan hyvät. Saat kyllä jäädä tänne pelailemaan enää, jos haluat, mutta mä alan tätä editoida. Kiitoksia Anlulle, kun olin pelailemassa. Kiitoksia, ja... kun pääsin mukaan. Joo, ja kiitoksia katsojille, kun olette katsoneet. Parkaa peukkoa, jos olette tykännyt ja kommentoikaa, jos on palautetta antaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin kiitetään kuitenkin tämän videon osalta. Illalla on live-striimi. Nyt se olisi moikka, moi. Piu, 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 piu. Moikka! Ja tosiaan live on Twitchissä niille, ketkä ei tiedä. Moro!